että on haastava duuni. Oli olosuhteet mitä tahansa. Satoi tai paistoi. On pysyttävä aikataulussa. Moro. Terve. Meihin luotetaan. Työt tehdään itsenäisesti suunnitelmasta toteutukseen asiakkaan tarpeiden mukaan. Piirissäkin on pysyttävä rauhallisena, tehdä työt huolellisesti ja varmistaa, että homma toimii ajallaan. On oltava luotettava. Ja luotettava toiseen. Sillä joukkue on aina vahvempi kuin yksilö. Niko, 2 minuuttia aikaa. Saadaan käyttää tekniikkaa ja päätämme. Ja fysiikankin on oltava kunnossa. Vuorotyötä kun tehdään, niin tietää, että taas on pari päivää vapaata. Ajattelin käyttää se pari päivää esimieskoulutuksen. Eikö tässä ole tarpeeksi haastaa? Päivän aikana saapuvia vaunuja voi olla satoja. Ne on kaikki tarkastettava tullessa ja lähtiessä, jotta tämä maa pysyy liikkeessä.